Moi, mun nimi on Aaro ja tää on mun hakemus peliohjelmoijaksi taitotaloa. Pelit on kiinnostanut mua pienestä asti ja yläasteelta asti mua on kiinnostanut peliohjelmointi tai jotain pelialaan liittyvää. Mä oon halunnut tehdä oman pelin pitkän aikaa, mutta mä en osaa, koska mulla ei ole koulutusta. Mulla on pientä ohjelmointia kokemusta, mutta se oli mun aikaisemmalta opinnoilta. Mä tein jo tieto- ja viestintätekniikan perustutkinnon, mutta se johti elektroniikka-asentajaksi, mikä ei ole semmoista, mitä mä halusin. Ja mä en halunnut vaan tehdä mitään töitä, mitkä liittyy siihen, koska se vaan ei ollut semmoista, mitä mä halusin opiskella. Mä luulin, että se olisi jotenkin johtanut jotenkin pelien tekemiseen tai jotakin elektroniikkaan liittyvää. Mut mua ei elektroniikkaa itsessään kiinnosta. Mä käytän paljon elektronisia laitteita, koneita, konsoleita, tämmöisiä pelien takia, niin mä haluan hakea suoraan peliohjelmoijaksi tai jotain siellä alalle liittyvää.